Onpa helvetin kevyt. Mistä sä tän nostit? Piippuolen toisen Malesiasta. No ei mennyt sekään resu ihan hukka. Pelinne on pelattu. Poliisihuumoria. Tulin tarkistamaan pari asiaa. Ette ole varannut aikaa. Meitä odotetaan eduskunnan lakiasiainvaliokuntaan puolen tunnin kuluttua. Tämä ei vie kauan. Talvella, kun tutkin television poliisimurhaa, siinä yhteydessä sain tämän. Ja mitä tästä pitäisi sanoa? Se on tosite joistakin rahan siirroista. Näyttääkö se tutulta? Ministeriön kautta kulkee aika paljon rahaa. Mistä päättelette, että me voisimme muistaa tämmöisen tositteen? Jos minä saisin 42 miljoonaa tililleni. Se muisto säilyisi pitkään. Millä valtuuksilla te näitä tyhmyyksiä kyselitte? Veronmaksajana. Onko kumpikaan herroista saunonut yhdessä Halviikin kanssa? No nyt meidän täytyy pyytää teitä poistumaan. Se teksti on purettu nauhalta. Siinä mainitaan teidän nimenne ja jotkut muut. Miltä nauhalta? Sain sen herralta, joka tunnetaan nimellä Perse Arska. Sisäministerinä minä vaadin tuon nauhan haltuuni. Nauhoittakaa tänään television iltauutiset kotivideollanne. Saatte nauhan. Se on pääuutinen. Täytyy informoida hallitusta. Eri osapuolia. Mä voin hoitaa presidentin. Soitat supoa ja järjestät nauhan hyllylle.